Joo, kyllä. on kyllä hieno. Kyllä. On hieno mies. Täällä on pikku kännissä vaan, tiedätkö, voisi itkeä täällä. Täällä on hyvä jätkä. Meitsi arvostaa teitsiä, arvostaako teitsi meitsiä? Paljon sä arvostat mua. Tervetuloa mukaan Suomalainen menestysresepti Behind the Scenes-blogiin. Ja meillähän on tässä ideana sellainen, että kutsun tänne lauteille edellisten kausien kilpailijoita ja käydään vähän läpi sitä reissua, mikä on aika poikkeuksellinen matka kaikkinensa ja siitä niin yritetään ammentaa vähän oppeja sekä ammatillisesti, että myös vähän ehkä saada semmoista tietoa, mikä ei näy kameroiden tai mikä näkyy kameroiden suljettua. Tämmöisiä ajatuksia ja lähdettiin ihan siitä liikenteeseen, että 2023 vuoden voittaja, Sivulan Tero, Mattila Bros. Sä oot saapunut tänne päähesuliin. No hei, kyllä. Hesuloissa ollaan. Kuinka se Tampereelta sieltä Ylöjärven suunnalta tullaan, niin tuleeko reissua tänne? No joo, kyllä tulee tosi paljon, että just tuossa hämmennyt vähän itsekin, että mä ajattelin niin kuin sen menestysreseptikauden jälkeen, että vähän kilsat vähenee, mutta näkyy olevan 50 000 niin kuin autoon tullut kilsoja ja sitten on pitänyt niin kuin tehdä vähän kinkkukauppaakin tässä siinä matkan varrella, mutta paljon tulee, mutta pääsuunta on tämä Helsinki-Tampereen väli, mitä mä kelaan. Ja tuohon vielä, mitä sä sanoit, että mikä on, niin hyvin paljon mä ajattelen, että tämä voisi olla myös semmoinen vertaistuellinen asia, mitä te teette tässä nyt, että aika paljon tulee kuitenkin kysymyksiä matkan varrella, että mitä tässä nyt tapahtuu. Mitä tapahtuu ja mitä tuleman pitää. Niin, vaikka kaikkien matka tietysti aina on erilainen. Joo, mutta kyllä se, miten sä itse, niin jos sä nostasit siitä ajasta, tässä nyt on kuitenkin vettä virrannut Vantaassa jonkin verran, niin mitä sä niin nostaisit ehkä ykkösenä, mikä tulee mieleen siitä koko setistä? Että minkälainen matka se oli? No kyllähän se niin matkana on Aino Kärpäsen nyt tuli niin iso kysymys, että mikä se on se iso juttu. Mä tiedän, onko siinä semmoista yhtä isointa juttua, mutta kyllähän matka tosi intensiivinen on ja vaatii niin kuin tosi paljon niin kuin efforttia se koko homma, että kyllä mäkin ajattelin, kun silloin kun selvisi se, että finaaliin päästiin, kun sanottiin, että no teillä menee nyt sitten niin kuin tämä seuraava puoli vuotta ja te ette kerkeä mitään muuta tekemään kuin tätä ja sitten mä niin kuin sanoin, että no mulla on tuossa nyt anyway toi makkaratehdas pyöritettävän, että kyllähän se nyt siitä hoituu ja joo, hoitu, mutta kyllä se, niinku se intensiivisyys ja siihen asiaan paneutuminen, niin kyllä se vaatii tosi paljon sitä efforttia, että sä siinä kun jotenkin selviät siitä, tai en mä halua sanoa, että selviää siitä, kaikestaan selviää, mutta kyllä se vaatii tosi paljon niinku paneutumista mutta lopputulos kuitenkin sen matkan kannalta on erittäin positiivinen, että niin kuin, se on vähän niin kuin armeija-aika, että silloin kun sitä tekee, niin se voi vähän välillä tökkiäkin, mutta tällä muutaman 10 vuoden päästä niin se on ihan sairaan siistiä aika. Niin, aika kultaa. Joo, sepä. Just näin. Joo, siis se intensiivinen, miten sä niin kuin koet sen, että kun tavallaan sä oot niin kuin Mattila Brosina siellä edustat sitä firmaa, mutta sitten samaan aikaan niin kuinka henkilökohtainen juttu se oli? No oli se tosi henkilökohtainen, että sitten tietysti meidän niin kuin perhe, kun Essi oli siinä niin kuin vähintään yhtä isolla effortilla kuin minäkin mukana, niin kuin se oli käytännössä niin kuin. Ja Essi on? No Essi on mun vaimoni siis ja tietysti Mattila Brosin omistaja, että hänen kanssaan mä niin kuin jotenkin kuvaisin, että se vietiin läpi, että se prosessi, mikä se kysymys oli? Kysymys oli hyvä kysymys. Mistä mä lähdin niin kaukaa hakemaan nyt sitä vastausta, että. Se, että kuinka henkilökohtainen. Niin, siis tosi henkilökohtainen ja sitten tietysti se toi sen koko meidän perheen henkilökohtaiseksi sen asia ja sitten tässä niinku uusia kausia on hakuaikoja ja kaikkia tullut ja on puhuttu kotona jotain, niin lapset sanoivat, että älkää hakeko.
Että kyllähän se, niinku, se kuvaa sitä, että kuinka paljon se imee ja kuinka henkilökohtainen se on. Ja tietysti onnistuminen aina hienoa ja epäonnistuminen niinku, ei niin kivaa, että kyllähän se, kun sä oot kuitenkin itse siellä sitä asiaa esittelemässä ja sä sen palautteen saat suoraan sieltä tuomareilta niin kyllä se ytimiin menee puolin sun toisin, että täytyy niinku ymmärtää sit se, että ok, että mähän en ole tää mac and cheese muuten tässä, että mähän onkin Tero. Joo. Joo, siis sehän on varmaan se, että miten siellä niinku asiat menee ihon alle, niin sit on ehkä varmaan vaikea ulkopuolisen ymmärtää, että kuinka syvällä siinä suossa itse niinku tarpoo. Joo. Ja ne kokemukset, mitä siellä kun sä oot kameroiden edessä, niin, Kyllä. et kuinka niinku ihon alle siinä päästäänkään. Kyllä päästään niinku tosi ihon alle ja sitten siinä on vielä se tietysti ne muutkin, ne finalistit, ketä siinä on, sit, kun sä näet ne kaikki ja heidän niinku, miten he kokee, koska ainahan joku onnistuu ja joku ei onnistu, niin kyllähän se sitten siinä niinku peilautuu se koko kuvio jotenkin, että tuntuu välillä vähän absurdilla nostella käsiä, kun toinen on ihan leukarinnassa, tiedätkö, itkee vaikka siellä niin, niin on se niinku, siinä on aikamoinen vuoristorata, että menee kyllä syvälle, tosi syvälle. Joo, mutta eikö se teilläkin niinku matka ollut semmoinen, että siellä välillä tuli turpaa? Joo, siis ihan kyykkyy ja sitten sieltä pikkuhiljaa niinku vedettiin itsemme ylös, mutta siis siinä oli yksi semmoinen tosi käänteentekevä juttu taikka parikin kertaa Kurttilan Jukka sanoi mulle, että on nyt Tero jumalauta se, mikä sä oot, niin sitten tää menee niinku hyvin. Me lähdettiin tosi kaukaa hakemaan kaikkia hienoja kuvioita tähän juttuun, mutta sitten kun me palattiin niinku sinne savusaunan oville ja tehtiin se, mikä me osataan, niin sitten se lähti niinku rullaan se homma. Se on mielenkiintoista, koska musta tuntuu, että se on varmaan kausi kuin kausi, kilpailija kuin kilpailija, niin jotenkin toi prosessi ajaa häröilemään. Niin ajaa, kyllä mekin häröiltiin niinku tosi paljon. Mutta sitten samaan aikaan niin se niinku, jotenkin se draamankaari, niinku, se kiteytyy siihen itse asiassa, millä sä oot lähtenyt siihen skabaan mukaan. Kyllä. Että palataanpas sinne ihan, että minkä takia te olette täällä missä. Ja sitten jotenkin musta tuntuu, että se niinku lopussa se kääntyy sitten siihen. Niin. Et itse asiassa. Niin, ja se oli kyllä se niin kuin meidänkin ajatus oli, että hei, me päästiin finaaliin, että mitäs me nyt keksitään? Mä oon keksinyt jo, että se tuote on niin kuin olemassa, että nyt tää hierotaan vaan niin kuin kuntoon, mutta sitten tulee se ihmeellinen, että nyt pitää niin kuin keksiä jotain tosi ihmeellistä, että Miten sä näet sen niin kuin tavallaan, kun se turpaan ottaminen, niin sehän on kuitenkin niin kuin ammatillisesti sitten myöskin niin kuin henkilökohtaisesti tai ihmisenä, se on aika tärkeää. Niin. Että tavallaan miten sä koet sen niin kuin ne hankalat ajat, että mitä sä sait niin kuin niistä? No tietysti niin kuin, mä jotenkin ajattelen sitä asiaa niin, että kun mikään juttu tässä elämässä ei mene sillain niin kuin, tai ei voi sanoa, että mikään juttu ei mene niin kuin sukkana vaan eteenpäin, että kyllä mä niinku sit niistä missä käytiin kontillamme siinä niinku ohjelmassa ja siinä, niin kyllä mä niinku sitä oppia, siitä sain sen, no siitä tuli paljonkin, mutta tietysti sen niinku meidän oman tuotteemme erinomaisuudesta, minun erinomaisuudestani, meidän perheen erinomaisuudesta, niinku siitä, että mä niinku ymmärrän sen, että kuinka helvetin hyvä tuote meillä on ja kuinka huippujätkä mä oon ja kuinka mahtava vaimo mulla on ja että se kiertää niinku tosi kaukaa se, tiedätkö, se juttu siinä, kun sä oot sen sun possun niskas kanssa ihan masentuneena, niin kyllähän se, sit palataan niinku perusasioihin, että mikä täällä nyt sitten on niin tärkeää. Niin, mä varmaan siinä kilpailun aikana sitten jossain kohtaa, varmaan suht aikaisinkin, niin sanoin, että ei tässä kuitenkaan kukaan ole kuollut. Joo. Mutta itse asiassa niin kuin meillähän toki kävi silleenkin, että meillä yksi työntekijä menehtyi ton prosessin aikana. Ja se oli kans joo, se oli helvetin vaikea. Me vähän niin kuin repii haavat auki, niin. Että kun tiedätkö, siinä sumus menit sen puoli vuotta ja sit sä joudut palaa siihen, kun se jakso tulee telkkarista.
mitä sä kävit läpi ja samaan aikaan sulla olisi hautajaiset ja sun pitää olla studiolla. Niin se oli myös niinku yksi niinku vaikeimpia niinku juttuja tuossa matkan varrella, mutta sit toisaalta niin kun se juna puksuttaa eteenpäin, niin siinä ei ole niinku saumaa pysähtyä. Mutta ehkä niin kuin sanoit, niin tämä on yksi asia elämässä ja vaikka se on niin aika kokonaisvaltainen sillä hetkellä, niin ei se nyt sitten kuitenkaan ehkä tässä pitäisi aina yrittää muistaa suhteuttaa asioita. Niin, vähän joka päivä olkoon sitten menestysreseptissä taikka ei, että mikä niin kuin on tärkeää ja missä hädässä sitä sitten milloinkakin aina rypee. Mikä ikä sinne sun skidit on? Meillä on Onni on nyt semmoinen 14 vanha teinikolli ja Elsa on sitten 12 siellä. Hyvin teinimeininki on meillä kotona, että mahtavaa porukkaa. Mitäs lapset opetti sulle tämän reissun aikana? Muuta kuin sen, että voisi iskalla välin läsnä enempi. Niin, no kyllä mä sitä oppia saan sieltä kyllä niin kuin koko ajan, ja käyn heidän kanssaan kyllä keskustelua niin kuin siitä, että heidän tarpeistaan ja mitä ne on ja kun heille toi lihajalostamo kautta ruokatalo, niin se ei ole ihan yhtä tärkeä kuin minulle ja niin kuin meidän niin kuin mulle ja Essille, että heille se ei todellakaan ole niin tärkeä juttu ja he kyllä sen kertookin, että jos me puhutaan vaikka ruokapöydässä siinä meillä Essin kanssa saattaa hyvin äkkiä asia mennä johonkin työasiaan, niin kun me ollaan vähän yritetty sopia, ettei kauheasti puhuttaisi työasioita tuolla kotona, että saataisiin niin kuin homma poikki ja kotona on kotijutut ja niin kuin lapset sanoi, että hei, että eikö toi ole työasia, että joo. niin kyllä he opettaa edelleenkin tosi paljon, että niiden kanssa touhuaminen on tosi huippua. Joo, se on kyllä tärkeää. Niin. Mulla on itsellä kolme poikaa. Ja en mä tiedä, ne ei ehkä niinku, mä luulen, että ne ei edes tajunnut, että minkälaisessa jutussa tässä ollaan mukana. Niin. Et se on nyt ehkä sitten, että onko se alkanut tulee telkkarista ja miten siellä niinku tapahtuu. Mutta kyllähän se niinku kotiin asti meni se homma tietenkin. Joltain osin. Joo, ja kyllä meillä niin kuin lapsia hävetti tosi paljon. Joku taisi tulla telkkarissa, silloin me käytiin matkamessuilla, niin siellähän oli ihmiset, että terve, ja sitten niitä kulkee perässä, näyttelee, että tuossa on toi, niin hehän on sillä, että ei morjes, että Iskä on jollutkin sulle. niin. Joo. Ja mitä sä luulet, että minkälainen teidän firma olisi, jos ette te olisi lähtenyt tähän skabaan mukaan? Missä mentäisiin? Onpa kyllä tosi mielenkiintoinen kysymys ja melkein täytyy sanoa, että en tiedä. Tosi käänteentekevä juttu se meille oli, että mehän ollaan nyt niin kuin 2 vuotta toimittu semmoisena valmisruokastartuppina, 66-vuotiaana valmisruokastartuppina, että eihän meillä ollut niin kuin sitä tuotehaaraa niin kuin ollenkaan. Että tässä on nyt niin kuin opiskeltu ja opeteltu sitä sen kanssa tekemistä ja mä veikkaan, että kyllä se valmisruoka olisi meille tullut joka tapauksessa, mutta se, että saaksa sille sitten tommosen näkyvyyden, tommosen valikoiman, niin jos ei sulla ole 2 miljoonaa markkinointirahaa, niin, niin ei kyllä saa. Mutta en tiedä, kyllä tosi vaikea kysymys on toi, että nythän kun kaikki on tapahtunut, niin on helppo sanoa, että no ok, tässä kävi näin, hyvin kävi, mutta kyllä se mielenkiintoinen juttu, kun tämä ympäröivä maailma muutenkin tässä koko niin kuviossa nyt on ollut koronat ja on sodat ja on inflaatiot ja on korot ja on kaikki, niin jotenkin tuntuu, että ei ole niin kuin, aika vaikea piirtää semmoista kauhean pitkää niin kuin näkymää eteenpäin, se on tietysti suunnitelmia on paljon ja ajatuksia on paljon, mutta en tiedä. Nyt täytyy vastata kerrankin, että en tiedä. Joo. Niitä on harvoin niitä niinku semmoisia, tai sitten mä vastaan, että en tiedä, mutta mä selvitän. Niin nyt ei pysty oikein sanoa muuta kuin, että en tiedä. Joo. Vaimos tietää. Todennäköisesti tietää. Joo. Niin, tämä siis menestysreseptikilpailuhan on siitä jännä konsepti, että siellä on vastakkain sekä niin kuin täysin aloittavia yrittäjiä, yrityksiä ja sitten tämmöisiä vanhempia itseni mukaan lukien setämiehiä.
ketkä yrittää pärjätä siinä niin kuin nuorta voimaa vastaan esimerkiksi, niin se on mun näkemyksen mukaan tämä on poikkeuksellinen kilpailu, että S-ryhmä tarjoaa tämmöisen väylän. Ja sehän on, mä näen tämän niin kuin vähän kiihdyttämönä niin kuin ylipäätään koko ruoka-alalle. Ja sehän tarjoaa meille pienille aika paljon mahdollisuuksia hypätä siihen isompaan peliin. Kyllä. Mutta mitä se, niin kuin, se hyppy sitten sulle on tarkoittanut, että kun teillä kuitenkin volyymi on kasvanut valtavasti, miten te olette pysynyt siinä messissä siinä kasvussa? No siis tosi paljonhan se on vaatinut kaikilta efforttia se homma, että siinä on niin kuin pysytty siinä kasvussa mukana ja jos me nyt niin kuin loikataan liikevaihdosta 3,5–7 miljoonaan vuoden aikana, niin kaikki tietää, tai ei kaikki tiedä, mutta se tarkoittaa ihan järjetöntä työmäärää, että se on sama juttu, kun se romahtaisi alaspäin, että sä joudut kääpiöityyn yhtäkkiä ja niin kuin kaikki kulut pistään ihan pieneksi ja niin kuin, että se selviät, niin tässä tapauksessa vaan niin kuin se paisuttaminen on niin järjetöntä, että sä pysyt siinä mukana, että se on järkevää se paisuttaminen, koska se on niin kuin se näkymä, jonka sä näet, niin että sä näet siellä, että sun ensimmäinen lähtös on 220 lavaa ja sitten menee päivän välissä ja lähtee toiset 220 lavaa, niin sä näet niitä rekkojen kulkevan tuolla, että juman kautta, tuo menee mun rekkoja, Mitä se tarkoittaa, sanotaan 220 lavaa, mitä se tarkoittaa nyt vaikka mac and cheese? Mitä se tarkoitti niin kuin makaronia? No se tarkoittaa makaronia esimerkiksi niin, että kun mä näin, kun makaronirekka pysähtyy, niin mä ajattelin, että ei jumalauta, ostanko mä nyt makaronia rekka-autollisen. Siis yksi rekka-autollinen tuli pelkästään niin kuin makaronia ensimmäiseen lähtöön. Siis pitkä puikko ja kaikki tietää, että paljonko makaronia menee rekka-autoon aika paljon. Et sillä me saatiin niin kuin ensimmäinen tuotanto, sitten tuli seuraavana päivänä toinen rekka-autollinen ja sitten niitä rekka-autoja oli, kun mä en tiedä, paljonkohan tämmöisen puoliperään menee lavoja? Puoliperään varmaan 20, onko niin kaukana? Eli se niin kuin ensimmäinen lähtö oli semmoinen 10 rekkaa, sitten oli päivän välissä ja toinen 10 rekkaa lähti. Että siinä on niin kuin niitä määriä, että kyllä me tehtiin niin kuin ihan järjetön määrä pitkää päivää joka paikassa, että se saatiin niin kuin onnistumaan se homma. Ja 100% toimitusvarmuus, mistä tietysti järjestävä taho oli hyvin tyytyväinen ja iloinen siitä, että onnistuttiin niinku tekemään se niin, että me saatiin hyllyt täyteen koko ajan, saatiin sitä tankattua koko ajan, että se on niinku tosi tärkeä juttu, että ne pyytää, mutta se mitä sä sanoit siitä niinku koosta ja setämiehistä ja niin kuin mä ajattelen, että me ollaan yrityksetkin on vähän setämiehiä, ja miehet on setämiehiä, niin se on jännä se niinku ero, että on tosiaan tulee ihan niinku ei alan ulkopuolelta joku yksittäinen ihminen, niin mua hirvittää se, että toivottavasti se saa nyt apua jostain ja niinku siihen, että kerrotaan, että mikä tämä business on ja miten tämä niinku kulkee suurin piirtein, koska se on tosi pelottavaakin mun silmistä vähän välillä, että hitto, että toivottavasti sitä nyt joku auttaa tuossa hommassa, että kun niitä tulee. Musta tuntuu, että siellä niinku pelottiin sekä kilpailijoita, että pelottiin myös niinku tuomaristoja. Varmaan kaikki vähän pelottiin se, että tuleeko nyt seuraavalla kerralla niinku kuvausjaksolla. Niinpä. Mutta kyllä siellä niinku tunteiden skaalahan siinä on ollut niinku aika, siis ehkä se on niinku etukin, että jos et sä tiedä, mihin sä oot lähdössä. Joo, ei tarvitse jännittää sitä, että sitten tämmöiset tutisijat, että kun me tiedetään, että mitä se tarkoittaa, että jos sä niinku menestyt, tai no anyway, jos sä oot finaalissa, niin sä niinku saat kyllä järjettömiä volyymeita siitä aikaiseksi, että sitä mä oon vähän niinku ihmetellyt sitä juttua, että onko se nyt mun mielestä se on 50 miljoonaa niinku liikevaihtoluokkaan se, että sä saat osallistua tuohon skapaan. Niin mä ihmettelen tosi paljon sitä juttua, että miksi ne isommat firmat ei osallistu, koska mä luulen, että ihan jokaista firmaa Suomessa, koska Suomen markkina on kuitenkin aika suljettu ja pieni, niin kiinnostaisi semmoinen 2-3 miltsin liikevaihto vuosittainen niin kuin kasvu. Niin ja sitten se näkyvyys ylipäätään. Se tavallaan toihan on niin kuin väline meille kertoa tarinaa, mitä me on yritetty tässä vuosikausia tehdä ja kertoa, että niin kuin parempaa väyläähän tuohon ei sä et saa, vaikka sä ostasit mainoksena ne, niin sä et pysty sitä niin kuin kaarta rakentamaan samalla tavalla. Eikä kenenkään perse kestä semmoista mainontaa määrää. Että ei kenenkään.
Ei meidän onne. Missä paljon sulla sitä raahasia on? Ei, mä tarkoitin ehkä niitä isommissa mittaluokissa toimivia yrityksiä. Niin. Kyllähän käytetään markkinointirahaa. Joo, käytetään, mutta jos sulla sit se raja menee kuitenkin 50 miltsissä, että sit ne isot on siellä ulkopuolella siitä, mutta siihen väliin mahtuu tosi paljon sieltä niinku 10-50 miltsiä, niin ketä ei näy oikeastaan tuo karkeloissa. Mutta kertooko se jotain meidän, niinku, mistä se kertoo, että sieltä puuttuu se? Eikö siellä ole ideoita, eikö siellä ole uskallusta, eikö siellä ole halua? Niin, en tiedä, että vai onko se niin, että kukaan ihminen sit noista isommista firmoista, koska tässähän täytyy sielu myydä vähän perkeleelle, että siellä ei ole kukaan valmis myymään sitä naamaansa siihen, että hei, mä oon nyt ton firman naama. Niin. Koska niinhän se menee siitä, että sit sä oot sen firman naama. Miten sä päädyit tuohon? Miksi sä oot just teidän? Et esimerkiksi ei Essi? No se johtuu siitä, että Essihän ei halua niinku olla mitenkään näköisellä ja mullehan kelpaa aina, kun kirkas valo paistaa, niin kyllä mä oon siellä, niinku, se on mulle ihan ok ja luonnollista. Mun on helppo olla siinä, että mua ei niinku jännitä se, että joku kuva, tai se on paskapuhetta, ettei jännitä totta kai se niinku alkuunsa, kun niitä vaikka kuvattiin niitä, jos siellä on niinku toistakymmentä kameraa ja saman verran ihmisiä ja tuomarit ja kaikki, niin varmasti jännittää jokaista, kuka siihen menee, siihen tilanteeseen esittelee sitä juttua, mutta siihen jotenkin tottu sitten matkan varrella siihenkin. Miten sä koet, että skapasitko sä niinku muita vastaava ittees vastaan? Ei, kyllä mä itteeni vastaan skapasin. Totta kai tuloksestahan sitten niinku joka tapauksessa niinku kilvoteltiin, koska tieto on, että voittaja saa niinku parhaan näkyvyyden ja parhaan valikoiman ja ainakin siinä meidän kaudella näin oli, niin sitähän siinä niinku haettiin, mutta en mä niinku ajatellut, että mä niitä muita sitten vastaan kilpailemaan aidosti sitä mieltä, että kaikki nämä finalistituotteet niin huipputuotteita ja ansaitsee paikkansa siellä kaupassa. Joo, miten nyt sitten valmisruokahan on aika trendi tällä hetkellä, joo, että kyllä. Se niin kuin kasvaa koko ajan, niin mikä sun sanoit, että tulevaisuuteen ei uskalla hirveän pitkälle niin kuin ennustaa, mutta mitä sä luulet? Niin, kyllä se valmisruoka vaan niin kuin, se ehkä vaan paranee koko ajan vielä ja sitten semmoiset niin kuin ruoanvalmistukseen tehtävät pidemmälle viedyt komponentit, että niin kuin ne koko ajan paranee. Et mä oon sanonut, että toi puukko alkaa olla kohta tuo keittiössä enää semmoinen jännittävä väline. Leipä on siivutettu ja kinkku on siivutettu ja kaikki on kuutioitu ja ne alkaa olla kypsiäkin, että sä muuta kuin kippaat ne johonkin näin ja lämmität ja sulla on valmis safka. Että koko ajan mennään sitä kohti, koska meillä jostain syystä ei ole enää aikaa valmistaa sitä ruokaa. Niin, koska me on myyty se aikamme johonkin epäolennaisiin asioihin, että mä oon aina ihmetellyt sitä, että onko tätä aikaa jotenkin vähemmän kuin ennen, mutta kun ei kuulemma ole, että ihan samat minuutit on vuorokaudessa, mutta jostain syystä tämä rytmi, mitä me nyt eletään, niin on ihan sairas. Oliko? Ei mennä kuitenkaan siihen, että ennen oli paremmin. Ei missään nimessä mennä siihen, mutta joo. Vai niin, mikä ei näkynyt sinne kotikatsomoihin. Niin miten ne päivät, kun oli kuvauspäivä, milloin se alkoi, milloin se loppui, kuinka pitkiä settejä ne oli? No ne oli kyllä ihan täysiä päiviä, että riippuen aloitettiin 7 ja lopetettiin sitten 7-8 illalla, että kyllä niinku tosi pitkiä ja ihan järjetön määrä venailua. Se on vähän niin kuin Intissä se on vähän niin kuin sekin, että odotetaan, että mitäköhän seuraavaksi tapahtuu, että tosi pitkiä päiviä kyllä, että siinä mielessä se porukka, mikä siellä sitten pyörii, niin se on ihan mahtavaa, että ainakin meillä oli siellä niinku huippuporukka, että paskan jauhamisen määrähän se on loputon, että sitä niinku piisaa. Joo, sehän on tärkeää. Kyllä, äärettömän tärkeää. Taas vähän jäätyy, mutta se varmaan saa leikattua. No mitä sitten tuomareista? Kun tuomarithan kuitenkin näyttäytyy myös katsojille tietynlaisina hahmoina. Joo. Niin muodostuiko siellä jostain tuomarista sulle semmoista niin kuin henkilökohtaista sparrikumppania tai joistain? Vai oliko semmoinen, niin kuin, mikä fiilis? No en mä tiedä oikeasti semmoista henkilökohtaista, että kyllä mä niin kuin koin saavani kaikilta, aina kun mä pyysin tai kysyin tai soitin, että hei nyt mä tarvitsin, että mitä sä nyt tarkoitit tuolla, mitä sä sanoit, että anna nyt joku tipsi johonkin päin ja välillä mä olin Jyrkin kanssa
vaakunan yläkerrassa, se oli aamupalalla hotellilla, ja mä painelin sinne mun porkkanapalojeni kanssa, että mitä nyt tästä sanot, että missä sä oot, että niin kuin suosittelen tulevia kisaajia niin kuin käyttää niitä tuomareita oikeasti hyväkseen. Ne kyllä kestää sen ja sitten toivotaan, jos ei ne pystyisi niin kuin vastaan johonkin, niin niillä varmaan ehkä toi kohones piisaa siihen, että ne sanoo, että ei, mä en pysty tähän nyt vastaan. Että kyllä mä niin kuin hyvin niin kuin napakasti otin yhteyttä ja kysyin sitä ja selvitin ja he on niin kuin sitä varten, että jos he kertoo, että jossain asiassa on parannettavaa ja se jää vähän auki, niin kyllä ne sitten vastaa siihen, että mitä tarkoitit sillä. Joo, mun oma kokemus on siinä, että mulla ei mene työt yleensä niin kuin ikinä uniin. Joo. Että mä oon nukkunut kuin tukki, mutta sitten tämän reissun aikana niin se niin kuin tapahtui. Että sitten kun sua niin kuin löylytettiin, niin tiedätkö, kun sä 3 aikaa yöllä heräät ja yrität päästä siitä kelasta eteenpäin. Että eihän tässä ole mitään hyötyä miettiä tätä, mutta siellä joku tietty yksi kommentti jää kummittelee sun mieleen ja se niin kuin valtaa alan. Joo, etenkin heikkona hetkenä. Joo, että mitä se nyt tarkoitti sillä. Niin. Ja miksi se sanoi niin rumasti? Niinpä. Olisi voinut sanoa vähän nätimmin. Mitä pahaa mä sille on tehnyt? Mutta onko se niin, että ylipäätään tuo prosessi, jos se olisi helppo, niin sieltä ei tulisi niin hyvää kamaa ulos? En tarkoita niin kuin videomateriaalia, vaan niin kuin tuote. Varmaan. Kyllähän se nyt niin kuin tosi tärkeä juttu, että ne tuotteet on valmiita ja ne on laadukkaita ja niin kuin sehän on äärettömän tärkeää. Ethän sä pääse muutenkaan tuonne kauppaan, jos sä viet sinne mitä sattuu. Ja vallankaan kuluttajahan ei ole tyhmä, että kuluttaja äänestää ja sitten anyway siellä kassalla se homman, että jos se menee hihnalle ja siitä maksetaan ja tulee uusintaosto, niin sitähän me kaikki tavoitellaan sitten kuitenkin loppupeleissä sen asian kanssa. Just näin, pitkää peliä. Niin kyllä. Miten sitten, onko niin kuin sanoit, että ei ole kannustettu hakemaan uudestaan, mutta ehkä se kuitenkin niin kuin, sulla on jossain vaiheessa käynyt kuitenkin mielessä, että pitäisikö hakea? Totta. Joka vuosihan se käy mielessä. Kyllähän ajatuksia niin kuin syntyy näin, että... Onko uusi kanehatus? On. Se on semmoinen päättymätön virta mulla, että mulla on kännykässä semmoinen muikkarilista siellä, joka on aika pitkä, että mikä liittyy, se ei välttämättä liity valmisruokaan, se voi liittyä vaikka juomiin taikka leipään. Mä nyt vielä en ole nyt niin kuin lähtenyt häröilemään, että Just oli siihen tulos, että kyllähän niin kuin mikä meiltä esimerkiksi puuttuu tuolta, niin kunnon Rubenit. Mä tiedän yhden firman tekee siis semmoista kotimaista naudan rinnasta, savustelee 24 tuntia suolaa käsinsä ja semmoista nättiä siivua, niin kysy multa yhteys siihen. Okei. Joo, kiva, voit antaa yhteystiedon. Joo, hyvä. Mahtavaa. Joo, kyllä mun mielestä siinä on niin leivässä paljon tekemistä. On todellakin. Että kyllä oon mä miettinyt niin näitä valmisleipäasioita. Niitä mä oon niin miettinyt paljon ja ihmetellyt muutamia asioita, mutta tietysti se hinta on semmoinen, jos me katsotaan sitä asiakkaan valintakolmioa näin, että mikä siellä on, niin onhan siellä piikissä hinta edelleen niin kuin ykkösenä, mutta luen kiitos tokana sieltä taisi tulla sitten jo maku. Että. Joo. Se monesti unohtuu kyllä. Niin, kyllä. Joo, mä oon nähnyt semmoisia tutkimuksia, missä on kaikki muut ominaisuudet on niin kuin tutkittu järjestyksi, mikä on tärkein. Mutta sitten siellä on, niin maku on puuttunut kokonaan, sitä ei olisi kysytty. Niin, kyllä. Niin mä ihmettelen, että mikä semmoinen tutkimus voi olla, missä ei makuun niin kuin ränkätä. Niin, mä oon sanonut, että mä opettelen voltin taaksepäin heti, kun tulee ensimmäinen televisiomainos joltain kauppaketjulta tai joltain, missä ei mainita hintaa ollenkaan. Että kerrotaan vaan, kuinka huipputuote meillä on tarjolla. Olisiko se kuitenkin niin kuin lähitulevaisuus? Niin, eihän sitä voi tietää. No, no mitä sitten toi kokonaisuus, niin kuin se on noin 6 kuukautta, kun tuot myllytetään. Kyllä. Ja siitähän eteenpäin se duuni vasta oikeastaan alkaa. Niin jos tästä nyt olisi jollekin apua, tästä meidän niin kuin höpöttelystä, niin millä sanoin sä niin kuin kannustaisit ja mistä syistä lähtee tuohon kilpailuun mukaan? Niin, kyllähän siellä taidetaan semmoisia sanoja siellä kilpailussa mainita, että tämä voi muuttaa jonkun elämän tai muuttaa jonkun firman suunnan, niin sitä se voi kyllä tehdä, että kyllä se niin kuin meilläkin toki niin kuin
on muuttanut tosi paljon, tosi paljon. Että kyllä mä niin kuin kannustan siihen hakee ja vaikka tässä nyt pelotellaan, että kuinka raskasta se on ja kaikka se on ihan huikea reissu, apua on saatavilla. Minun yhteystietoni löytyy meidän firman nettisivulta, voi kysyä koska tahansa ja mä uskon, että suakin saa varmaan lähestyä kysymyksillä, että niin kuin, kyllä sitä on saatavilla, että kyllä mä kannustan osallistuun siihen, että jos semmoinen kuningasajatus on siellä viriämässä, että miksei tämmöistä ole tuo kaupassa, niin ehdottomasti hakua sisään vaan. No miten nyt, kun tämä on tehty niin kuin PT:s, niin miten tuo käyttötavarapuolella, koska se tulee uusi menestysresepti? Niin, en tiedä. Potturit ja kaikki muut. Niinpä, ne uusi aromipesä, että. Niin. Eihän sitä tiedä. Sekin voi olla siellä tulossa, että montaa laatua. Just näin. Eiköhän tässä ole niin kuin jo kohtuullisen kattavasti kaikkea, mutta taas menee jäätymiseksi ja poikki, mutta onko Mikolla toiveita vielä? Se loppuliuku puuttuu. Nyt katsotaan lyhyttä loppuliukua. Tämä oli nyt ensimmäinen suomalainen menestysresepti behind the scenes veto. Kiitos, kun tulit paikalle. Jos haluatte löytää lisätietoa, niin Instagramissa löytyy Mattila Bros. Ja TikTokissa. Minä olen Teppo Ylähemmilä ja Sarana. Ja kilpailet Ylähemmilä. Joo. Ei niinku, enää ei tarvitse. Joo, enempi teillä on ongelmia. No. Onhan tässä kökköä vaan kuinka paljon. No. Yksi mun piti kysyä tuolta, oliko kassakriisi? Oliko kassakriisi? Oliko kassakriisi? Kuinka vakava? Oli todella vakava kassakriisi, että kun ostettiin niin paljon tavaraa sisään ja sitten se sieltä tuloutuminen kestää kuitenkin useamman kuukauden, niin todellakin oli kassakriisi. Joo. Selvittiin, tässä ollaan. Jumalista. Millä autolla ajat? Volvolla tultiin tuohon paikalle. Jyrki lupaili meille jossain kohtaa niin kuin honkarakenteen mökkikuvastosta voi lähteä valitsemaan. Sieltä saa ruveta niin onko niin kuin näin? Kyllä mökki ostettiin tuossa viime kesänä kyllä, mutta ei ollut honkarakenteen kuvastosta. Joo. Mä odottelen parempia aikoja. Mä aina sanon kotona, että kun talvi tulee, niin mä jätän meidän suuntaan, mutta näitä talvia on tässä mennyt. Joo, kyllä. Ehkä sitten tämän myötä. Niinpä. Joo. Tässä oli nyt ensimmäinen jaksoa ja laatuaan menestysresepti behind the scenes. Sivulla on Tero ja aivan mahtavaa, että pääsit mukaan lauteelle. Toivotaan, että tästä on jollekin jotain hyötyä. Joo, kiitos. Oli kyllä huippua tulla ja kiitos kun kutsuit. Tämä on aina niin kuin, tämä jotenkin kiteyttää sitä asiaa, että tämä menestysresepti pyörii edelleenkin. Esimerkiksi mun elämässä siitä on nyt niin kuin yli 2 vuotta. Ja tässä mä vaan taas höpisen siitä asiasta, että kyllä se niin kuin seuraa meitä varmaan hamaan tappiin saakka. Just näin. Ootko päässyt seiskaan jo? Onneksi en. Päässyt. niin. Joo. Hyvä. No ei mitään. Näillä mennään ja seuraavaa jaksoa kohden. Kysykää, jos on kysyttäviä. Me yritetään vastata. Yes. Moro. Ja niin. Ja tärkeä loppuun, niin teethän löytää vissiin tuolta eri sosiaalisten medioiden. Kaikkia kanavia voi käyttää. mattilabros.fi ja Instat ja Facebookit ja TikTokit ja kaikki kanavat löytyy, että sieltä lähestyy reippaasti sit vaan. Just näin. No mä oon siis Teppo Ylähemmilä ja tässä oli meidän ensimmäinen SMR Behind the Scenes -jakso ja toivottavasti tästä on jollekin hyötyä. Mä kilpailen tänä vuonna ja Ruistuoren näkkärillä mennään, katsotaan mihin asti eväät riittää. Ei muuta kuin viipurilainen siellä kanssa seurantaa.